No niin, nyt on seuraava päivä ja lähdetään tuosta lentokentälle päin. Niin tuli koputtaa äsken oveen tuo henkilökunta, että 12 check out, mutta kun Akodan varauksessa lukee, että se on 2. Kukaan ei sanonut sitä meille ja sitten ihme meininkiä, että tuli vaan koputtelemaan sitten, kun mä olin nukkumassa vielä. Se oli kulma siitä, kun meidät päästettiin niin aikaisin sisään, mutta sehän niin säännöissäkin tuolla, että 10 pääsee. Ihme homma. En tule enää tähän paikkaan. Mutta ihan muuten ihan käypä paikka. Mitä siinä? Joku lakitoimistokin tässä on. No niin, nyt ollaan Palawanilla ja hyvin nukuttu yön jälkeen, niin freshinä, että se viiakaan aamulla. Joo, moottoripyörä tuolla. Noin. Jingan hotelli, eli missä mä aina on aluksi ainakin. Ja tuolla on mun moottoripyörä on 4 kuukautta. Okei. Okay. Thank you. Oh, looking good. Yeah. Joo. Otetaan. Joo, annoin eilen jo 500 pesua tippiä tuolle äijälle, että hyvin on pitänyt huolta tästä ja ollut tuolla sateensuojassa ja muutenkin turvassa. Kiva homma. Silloin kun lähi, niin tämä viereinen liiketila oli tyhjillään, mutta nyt on tullut tämmönen espanjalainen ravintola tähän, missä on paella. On tosi kiva yllätys kyllä. 6–9 joka päivä. Joo, niin tässä. Hyvä. No niin, ei se muuta kuin likaana ja vähän on pölyä ja sitten tussukumi tuossa eessä pikkusen. Ei siihen tussua, mutta tyhjäkkö. Ja menes kokeilla tuo patteria, mä vaan yritän mennä tuosta pienestä kumpareesta. Saisi vähän lisää vauhtia. Ajelin tuossa pitkin kaupunkia etsimässä vulcanizing shoppia, missä saa tuo eturen sisäkumien paikattua. Ja liian aikainen vielä, niin ei löytynyt mitään, mutta akku toimii erittäin hyvin ja starttasi se pyörä siis ensimmäisellä yrityksellä. Pikkusen nyki siinä ja sitten tarttasi. Ihan sellainen nyppylä. Ja sitten tämä työntekijä työstää pyörää myös varalta, niin akku on kyllä hyvä se kokosi. Ei siinä, vaikka ei ollut navatkaan irti sitä akusta. Ja joo, tuli tähän Lato-kahvilaan, niin vähän niin kuin mökkikahvila siellä Darwinilta, mutta tää on ihan filippiiniläinen Lato. Se vaan on suomalaistaan sattunut tuo nimi. Ja miten sitä sanotaan? Kylmä kahvi kaunistaa. Nyt on kyllä hyvä fiilis, saa aamulla juottaa kahvia tässä ja katsella tuonne merelle. Siellä hyvät maisemat. Ja täällä on suosittua muuten pyöräilyharrastuksella Puertossa. Täällä ei ole niin paljon liikennettä, niin tää on tämmönen 1 500 € pyörä tässä. Tämmösiä näkyy täällä. Oma arvio tuossa hinnasta. Täällä on kyllä niin rauhallista täällä Puertossa. Verrattuna Dumagueten hälyynkin. Tää on semmonen oma fiiliksessä. Jäänkö saapuisi paratiisiin. Mutta just in the Philippines, niin tässä on äijät saa kalalla täällä. Ihan virvelöi tossa, että ei useasti näe Filippiinä virvelöijiä. Tää on tämmönen niinku suojassa lahti, mihin parkkeerataan purjeveneitä. No tuolla on tuo, näkyykö sä nyt, jahtiklubi ja tuolla noin tuolla kaukaisuudessa. Mä voin zoomaa sinne. No joo, mulla on sieltäkin videota jahtiklubilta. Mutta tällainen. Täällä aamureippailijat täällä. Kello on 7 aamulla nyt. Joo, nämä oli semmonen 7 € tämä tolle ketjulle tää öljy ja sitten 2 sisäkumia. 2 ei tarvitse tänään vaihtaa, mutta mennäänpä pois tieltä niin ihan autolla. Mutta tämmönen kauppa kuin CBPP täällä Palawanilla, niin täällä on kaikki. Tää on niinku paras. Niin tässä oli jono jo. Jono oli tuossa noin 500 metriä ennen kuin se aukesi. Mä tulin tuosta kahvilta, niin se aukesi sitten saman tien 7:30, niin pääsi sitten tosi hyvä palvelu ja asiantunteva. Sellaista. Kuten ehkä olette videolta nähnyt, niin mulla mieliala aina välillä vaihtelee tällä Filippiinillä, että
välillä mä oon paikalliselle pikkusen niin änkkyränä. Mutta mä yritän pitää positiivisen mielen aina ja täällä ollaan vieraana ja niin edespäin. Niin mulla oli niin hyvä fiilis täällä Palavonilla nyt tästä aamusta, kun heräsinkin niin aikaisin. Niin sain tuolla pyöräparkkeerailla tämmösen kartankin tänne Vulcanizing Shopiin, että löysin tänne saman tien ja tossa äijä nyt korjaa tätä ja kaikki luonnistuu ihan hetkessä täällä. Mahtava meno. No ei sillä ollut sitä kuusi kulmien jakoavainta tuohon pyöräaukaisemiseen, niin mä tulin tähän eri shoppiin. Niin niillä on varmaankin tommonen iso tarvitaan siihen. Joo. Eiköhän tää jotenkin onnistu. Suoraan sanoen pikkusen hirvittää tuo setappi tossa. Renkaat on ilmassa ja aika hatarasti nuo hommat. No, luotetaan ammattilaisiin. Sehän näyttää ihan rammalta jalkapuolelta. No niin, nyt on uusi sisäkumi ja tuo työ oli sitten 100 pesoa eli alle 2 €. Katsotaan lähteekö tuo eturengas irti, että se ajaa ja toivotaan, että ei. No, kyllä se ihan hyvältä työltä näytti. Ja tuli mieleen, että nuokin oli tosi nuoria poikia silleen, että varmaan alle parikymppisiä tai just 20-vuotiaita, että Filippiineillä tämä keski-ikä on aivan tajuttoman nuorta. Siis sanotaan, että 24 vuotta muistaakseni on niin kansan keski-ikä. Että täällä oli 50-luvulla vielä niin muistaakseni noin 20 miljoonaa ihmistä ja nyt on sitten apauttia rallaa melkein 100 miljoonaa enemmän. Tai 90 miljoonaa tullut 70 vuodessa. Ja viime vuonna joku jakoi tuolla suomalais-Filippiinän ryhmässä tämmöisen väestönkasvuprosentteja maailmanlaajuisesti, niin oli lähempänä 7% oli Filippiinien väestönkasvu viime vuonna. Ja hurjaa vauhtia kasvaa myös tämä väestö. Ja lisää vaan filppareita maailmaan. Itsekin olen siihen osallistunut muutaman lapsen voimin. Ja pyörä toimii erinomaisesti, ei mitään valittamista. Tää käy pesulla nyt pahimmat shaisset pois tästä. Ja sitten tämän päivän agenda on se kämpän etsiminen. Mulla on muutamat tässä mielessäkin, että 2 jo pitäisi löytää. Jos ei löydy tänään, niin sitten vaan jatketaan tuossa Jingyangissa oleskelua. Mulla on siinä muutenkin tämmönen alennus mulle vaan siinä. Että pikkusen päälle 10 € maksaa yöltä. Mutta sitten tuo lisäpatja on sitten se 3 €, mutta ehkä saan neuvoteltua, että come on, antakaa mulle se ilmaiseksi se lisäpatja, että miksi siitä pitää vielä ottaa. Se on niinku Nikon sänky se lisäpatja. Ja muutenkin eilettäin olin niin väsynyt tuolta lentomatkan jälkeen, että siis lauttamatka verotti niin paljon kyllä tuosta energiasta, että meni nukkuessa tuo Sebu ja sitten seuraava yö meni vähän niinku valvoessa taas puolet siitä ja nyt saan 10 tuntia unta viime yönä täällä Puertossa ja täällä saa hyvin nukuttua, niin on tosi hyvä fiilis. Mutta vieläkin semmonen perusväsy sillä taustalla, että en oo matkustanut noin rankasti pitkään aikaa, niin kyllä se vie energiaa. Semmonen tärinä ja heiluminen siinä lautassa ja sitten tuolla lentokoneessa ja sitten tavaroiden kantaminen. Minä on se muuli, joka kantaa nämä kaikki laukut, niin kun Aisa huolehtii lapset sitten perässä, niin kyllä siinä tuli hikoiltua ja ihan hyvä liikuntaa mulle ihan oikeastikin. Täällä on kaikki niin kuin ennenkin, 4 kuukautta sitten. Ajatellaan niin pitkä aika, mutta tuntuu pidemmällä ajalta, kun olin pois. Täällä voi asua silleen kivastikin, niin kuin esimerkiksi nämä Camella Homes, tossa näkyy tuo mainos, niin se on niinku
20 000 pesoa, tommonen 2-kerroksinen kämppä, 3 makkaria tai 2 makkaria, niin sehän on semmonen 350 € tyyliin, niin ei pahaa. Ja kyllä täältä löytyy 900 eurollakin kämppiä, että sitten on semmoista kunnon luksusta. Että eihän se Suomessa mikään vuokra kuin 900 €, että saa jonkun yksiö, ei sitäkään saa Helsingissä. Että jos helsingiläisen yksiön hinnalla asuisi täällä, sanotaan, että se on 1500 € vaikka. No en mä ihan varmasti hinnoista enää, mutta 1500 € on täällä niinkö melkein 100 000 pesoa. Jos sen maksaa kuukaudessa, niin herran jumala, sä voit vuokrata koko resortin. Rantaresortit saat vuokralle ihan varmasti täältä useammastakin paikasta. Eikä se mun tavoite on niinkö tässä koulutuksessa ICT-insinööriksi opiskelee, tai onko se IT-insinööri nykyään, että olisi etätyö ja saisi sen länsimaalaisen palkan ja olisi sitten missä maa se nyt onkaan, niin sillä elää aika hyvin täällä Aasiassa varsinkin. Tai missä vaan oikeastaan. Vaikka sillä Suomessakin välillä. Muovinkerääjä. Se on tärkeä ammatti. Tuossa muovinkeräystä tuli mieleen, että Filippiinit on kuulemma maailman suurin muovisaastuttaja meriin. Se on ihan järkyttäviä se määrä, että siinä näillä on annettava varaa. Mutta taas täytyy sanoa, että tämä Puerto Princesa on todella siisti filippinalainen kaupunki. Täällä pidetään tuosta jätehuollosta huolta ja siisteydestä myös. Ja myös kurinpidosta, että liikenne noita traffic enforcereita on melkein joka kulmalla. Että vaaditaan kypärän käyttöä ja että on kengät ajajansa jalassa. Ja ettei yksi suunta saita väärään suuntaan niin edespäin. Tässä on lentokoulu muuten. Kun tulee takas tämmöiseen tuttuun paikkaan, niin on kiva käydä niissä tutuissa mestoissa. Eli Saris, eikö tää ole Minimartti? Onko se vielä tässä? On. Häh? Joo, niin tähän. Kyllä vain. Joo, pitää pyörä pestä, mutta pitää ottaa tuonne moottori jäähtyy pikkusen. 10 minuuttia ainakin. Joo, nyt on jäähtynyt, saa jonkun aikaa tuo moottori, niin pesuhommiin. Tämmönen vanha 10 peso kolikko toimii tähän kyseiseen koneeseen. Joten Ship it up, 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 ship it up. ja vihdoin aamupalan paikka, eli tuli tämmöseen, missä on kerran käynyt aikaisemmin, mutta en tehnyt videota tästä. Niin tämmönenkö RBY. Niin tämmönenkö RBY Cafe and Bistro. Saa länsimaista ruokaa tästä. Tässä on Manalo Streetiltä, sieltä minimarketista, niin vähän eteenpäin samaa tietä. Ja sitten saa filippiiniläistä ruokaa myös. Aika lähellä tuo meret. Joo, mä saikin vähän eriä mitä mä tulin tänne hakemaan, mutta ei tässä mitään vikaa ole. Että tällainen ei ollut siis menu on tuolla, mutta länsimaista menua on noita pastoja. Peson pastoja ja muuta ei ole saatavilla mitään tässä, niin tämmönen possupolvi. Eikö siis lehmän polvi. Riisi ja pari nakkia kokiksen kanssa, että kyllä tällä pärjää ihan hyvin. Mä en tiedä tämän nimeä kyllä, että mikä tän nimi on. What was the name of this soup? Balbakwa, sir. Balbakwa, okei. Okay. Hieman yllätti tuo tulisuus, semmonen tosi vahva kari. Mutta aika mehevä ja hyvin irtoaa tuo läski tosta
luusta lähti ihan tippumalla nuo palat irti myös. Ja tuo luun ydin pitää varmaan imeä tosta sitten tuolla sisältä. Tosi murrea tämä niin läskiosa tosta, että lähtee ihan tuolla lusikalla leikkaamalla. Ja tosi hyvä itse asiassa. On varmaan keiritty aivan saakelin kauan tätä, että tuli tämmöiseksi. Helpompi laittaa vaan riisikki tuohon sekaan. Niin. Ja miten mä tuon kuvailen oikeastaan, että minkä makuusta se on, niin kari on aika vahva. Ja sitten myös tämä paprika. Mutta chiliä ei mun mielestä ole, että aika semmonen pikkuinen tulinen jämäkkyys. Ja suosittelen pikkuinen kumimainen tuo ja läskiosa, mutta tosi murjaksi tehty. Mulla tuli tää seuralainen viereen heti. Ja en tiedä miten mä haen lisää juottavaa, kun tämä kyllä hyppäisi saman tien tuon syömään tätä. Niin. Laittaa mukaan tuonne tiskille tämä katti. Let's go! Nyt on katti mukana tässä. Haetaan yhdessä ruokaa. Tuolta. No niin, moro vaan Jingang majatalosta. Me ollaan täällä tämä seuraava kuukausi nyt ja sain alennetun hinnan tuolla lisävuoteella, niin 880 pesoa per päivä. No tämmöset, täällä on kallista puolustaa, mutta tähän täytyy tyytyä. Saan käyttää hellaa ja jääkaappia myös. Mutta kuitenkin niin, tässä on tämmönen filippiläinen vitsi loppukevennykseksi, jonka löysin internetistä jo aikaa sitten. Mutta se on tässä varastossa ollut kerrottavana, niin kerronpa nyt sitten. Eli semmonen kilpailu pidettiin täällä Aasiassa, että mikä rotu tai kansa saa eniten lapsia aikaan. Niin siinä oli 3 maata. Siinä oli Intia, Kiina ja Filippiinit osallisena. Ja sitten Intia tulee lavalle ja sanoo, että mulla on 100 lasta. Ja sitten yleisö mylvii, että tosi hieno, mahtavaa, uskomaton suoritus. Ja seuraavana lavalle tulee Mr. China. Ja hän sanoo, että eihän toi mitään. Mulla on 1000 lasta ja yleisö, että onko tuossa edes todellista, mutta saa suosio-osoitukset ja älyttömät uploadit. Ja hyvin tehty kyllä Kiinalta, ei siinä mitään. Mutta sitten tämä 3. osallistuja, eli Mr. Philippines, on lavan takana ja hieman hermostuneena hikoilee siellä ja hitaasti kävelee lavaa kohti. Ja kun tämä herrasmies saapuu siihen lavalle, niin yleensä alkaa mylvivää aivan suunnattomasti ja taputtamaan ja tuomarit on ihan ihmeessä, että mitä hemmettiä tässä tapahtuu. Niin sitten yleisö alkaa silleen niinkö taputtamaan, että daddy, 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 daddy. No niin, eli päätän tämän videon tähän ja kiitos katselusta ja muistakaa tykätä, jos on kiva video ja niin edespäin. Ensi kertaa, moro!